Tervetuloa Simon Supulisen pizzakokkiohjelmaan. Itse tehty taikina. Ja pitäisi olla tuota kaulin, mutta kun ei ole. Hiivaa ja tuota, kyllä se siitä leviää. Eikö ne pizzakokkelit niin tuota paska liimaansa ja pyöritä sillä lopulta. Tässä on kyllä taikinnaa mulla ihan reilusti, että 10 hengelle tyyliin tein tämä vähän niin kuin vahingossa. Ja pistän tähän taikinnaa lisää siihen, niin siitä se pulla leviää. Elikkä joudutaan käsitöinä tuota, niin valmistaa näitä. Meillä on tuotantolinja vasta tuota, niin tulossa, niin Amerikasta tulee tuotantolinja tänne Pielaveelle, mutta toistaiseksi joudutaan niin vielä käsin tekee. Saattaa tulla jyhkiä tavaraa, kun tuota, nyt menee jauhot jo. Onneksi ei ole rouva näkemässä tätä toukoa. Saattaa mennä jauhot nimittäin tuota suuhun. Väärään kulkkuun ainakin. Aika jyrkky tulee tästä. Hyvin se venny. Niin pistin nimittäin, että lurksahti kokonaan niin hiiva tuohon. Varmaan kominsti 2 pellillistä tulee tästä. Noin, sitten metsurin ketsuppi. Minä vain huomasin, että mulla oli tuolla näitä värkkejä, niin ajattelin, että teen vähän pois ja perjantai-päivä, niin tuota, en tiedä miten nämä riittää. Aurajuusto olisi semmonen, mikä tähän pitäisi olla. Ja muutenkin mulla on sitä sun mitä nämä värkit tässä, mitä kaapista löytyy. Ja ketsuppiakin näköjään liian vähän. Tulee semmonen melko, en tiedä, mikä makuelämys tästä tulee. Se ei ole Marttakaan mukana, että olisi saanut sille syöttää, jos menee aivan pieleen tämän homman. No pitäisi vielä toiseen kuitenkin riittää tästä. Se nyt suu pannaan. Kyllä se justiin tuo veny tuohon. Sitten pitää olla tuota niin Carlos Sainz makkara. Carlos sukses, kuusse. Ja jauhelihaa. Ja muuta kuin siihen vaan sitten puolet. Kyllä minä luulen, että mulle riittää yksi pizza. Se on ehkä halappaa lystiä tuota niin. Se on ehkä halappaa lystiä tuota lähettää. Mä voin tuo pistää muoviin ja vie johonkin tuo malammin pizzapohjan tuosta. Niin on, tämä riittää tähän näin, niin ei tule liian kuiva. Miten se näyttää, että makkarat menee reunolle ja jauhelihat keskelle? Tämä on oikein kyllä sämpylällä. Aina ei voi onnistua. No joo. Sinä yhdelle miehelle saa vähän leikellä noita reumoja pois sitten. Sitten pitää leikata juusto. Oldermanni, manna, puuro, juusto. En ruppe ruostaa, niin leikattaa tuota tälleen vaan. Näin, ja tätä nylkytetään sitten niin kauan, että on. Pizza pekuu!
tosiaan vähän se tuli niikkaa tuota taikinnaa, löin kokonaan sen hiivakkeen, niin siinäpä se jytky olisi nyt tuota, ei muuta kuin pellille vuoa. Ei taida onnistua muu päin. Näinpä. Tulee ihan isi sytky sinne. Pizzahalla tollu. Katohan, sehän meni pellille. Kyllä ne siitä sulla. Nuija, eikö uun? No niin, ja noin 20 minuuttia myöhemmin näkyy on järkytty. Hieno. En voi väittää, että se maistuisi hyvälle, mutta syön sitä pikkupalaa, niin sitten syön toisena hetkenä toisen palan ja huomenna. Ja vielähän tässä näitä päiviä on sunnuntaihin asti. Ja koska olen romanttinen herrasmies, niin sytytin kynttilä. Ihan ihtini kunniaksi. Olen suoriutunut ankarasta viikosta olen suoriutunut tuota henkissä esimerkiksi. Uskottakaa tuota maista. Turun sinappia siihen ja kokkeile appelsiinimehua, mutta jos ei ole hyvää, niin otan vettä tai sitten tuommoista toisenlaista mehua. Minä alan syömään ja tuosta lähdetään. Kylän pohja on ainakin tämmönen ihan napakka. Kyllä. Oli kuulkaa niin hyvää pizzaa, että ei jaksanut syö kuin tuo yhden palasen. Niin oli herkullista. Se tuli pannupizza, niin hirveän paksu tuo pohoja. Mutta sehän tulee syötyä tuossa. Kohta se on menneet toinen palanen, mutta toistaiseksi näin. Ihan hyvää se tuli. Makkaraa ja lihaa ja juustua, niin ja sen takia pitää laittaa sinappia siihen päälle, kun sillä on makkaraa. Joo. Tätä eikö harvinaista, että on niin hyvää on ollut, että yhden palan pystynyt jaksanut syödä sitä. Se on ollut tosi hyvää.